Rauhaa, rauhaa, rauhaa päälle maan. Me tahdotaan ja me tehdään kaikki mikä voidaan. Me rauhaa, rauhaa, rauhaa suunnitellaan. Ja rauhaa päälle maan me organisoidaan. Me istumme unelmien rauhan pilvilinnassa. Rauhan merkki rinnassa, rauhan kiilto pinnassa. Me jokaiseen tykkiin ja jokaiseen luotiin rauhan kyky maalataan. Ja hyvin omin tunnoin päästään rauhan vastustajat ampumaan. Ampumaan. Rauhaa, rauhaa, rauhaa päälle maan. Me tahdotaan ja me tehdään kaikki mitä voidaan. Me rauhaa, rauhaa, rauhaa laupitellaan. Rauhan puolesta kaala illoissa karkeloidaan. Me rauha tehdään maailmaa, vaikka sitten väkisin. Ja sota hullun näkisin, mä silmille sen räkisin. Me jokaiseen tykkiin ja jokaiseen luotiin rauhan kyky maalataan. Ja hyvin omituneen päästä rauhan kasvustajat ampumaan. Shalalala, shalalala, ampumaan. Shalalala, shalalala, rauhaa, rauhaa, rauhaa päälle maan. Me tahdotaan ja on aikeet suuremmoiset. Me rauhaa, rauhaa, rauhaa rukoillaan. Ja on rauhassa sormet ja ristissä sormet toisen. Jokaista militääriroistoa, kerran vielä toistoa, en etsi valtaa loistoa. Me jokaisen tykkin ja jokaisen luotin rauhan kyky maalataan. Hyvin omituneen päästä rauhan vastustajat ampumaan. Shalalala, shalalala, ampumaan. Shalalala, shalalala, ampumaan. Shalalala, shalalala, ampumaan. Shalalala, shalalala, hyvää iltaa, arvoisa julkaisu, tervetuloa. Seuraamme tänne maratonjuoksun rääppiäisiin. Minä en koskaan ole ymmärtänyt maratonjuoksua. Minusta on älytöntä, että ihminen seisoo yhdellä paikalla ja juoksee siitä 42 kilometriä päästäkseen siihen samaan paikkaan, jossa hän jo on. Mutta sehän ei ole vakavaa. Viime yönä nimittäin ostimme 20 litraa sinistä lateksia Essolta. Ja maalasimme maratonviivan ensi kerran maratoniksi, eli miesten maratonia varten, niin että se menee Porvooseen. Teillä ei ole enää huolta maratonjuoksijoista. Kirveli Boston Brookreemin kutreilla keikkuu Boston. Sä olit mun nainen, nainen, Marilyn. Mä tuin jättäen kirjoa, olin vain sinun kelkuun oveen. Muuta kummoin illoin, lännen meenä lumeen. Marilyn, Marilyn, mua mitkään voimat silloin asettaneet ei.
Mä rahani tullasin sun joka leffaan ja unessa hampaat iskin sun peffaan. Oli kaikkein pyhin silloin hurru hei. Menin halpaan. Tää on väärä vai? Aha, näistäkin käytiin jo kiistaa. Tämä on liiton hyväksymä rauhaa merkki. Tämä on epävirallinen. Ei vaan, minä valehtelen. Ostin nimittäin juuri Mersun. Eli siis ne, jotka kantavat tällaista merkkiä, kannattavat rauhaa. Jotka kantavat tällaista merkkiä, kannattavat sotaa. Minulla on molemmat. Perkele, että nehän tulee kamaa saatana ihan kun olisin joulupukkia, niin ihan naurin. Maailmassa on nimittäin kaksi asiaa, johon minä uskon. Toinen on maailman rauha ja toinen on joulupukki. Tilan ydinlehden. Vastauslähetys. Sähköteen katu 6. Mitä? Pilve vai? Me emme millään voi esittää sitä kappaletta, täällä pyörii liikaa viranomaisia. Ihan totta. Äskeisen laskennan mukaan täällä ovat kaikki maratonjuoksun seurantaan osallistuneet viranomaiset. Heitä on noin 20 000. Anna palaa vai? En mä voi, kun tää keikka. Mitä? Jimi Hendrix vai? En mä voi, mulla ei oo kiharatukka. Ai niin, ensin täytyy suorittaa muutama ilmoitusluontoinen ilmoitus. Nyt ilmoitus suoritetaan minun taholtani. Kuten ehkä huomaatte, Anssi Dikanmäki, urkurimme, on loukkaantunut vakavasti. Hän on katkaissut solisluunsa, joka on 50% hänen solisluistaan. Hänen tilallaan urkuja soittaa Safka. Ja Anssi Dikanmäen lauluosuudet heittää Anssi Dikanmäki. Bassoa soittaa Antti Tammilehto. Rumpuja Vesa Sytelä. Kitaraa Eeva-Riitta Siitonen.
pianoa Ila Louranta. Rock and roll and blues and jazz, englanniksi rock and roll and blues and jazz. Olemme tehneet sen nimittäin myöskin englanniksi, koska Amerikan listoilla on niin tylsää nykyään, ajattelimme vähän pistää sinne vipinää. Mitä? Haista siihen mitään. Blablabla. Tämä on muuten aika outoa. Olen usein ollut yhden tai kahden komitean keikoilla, mutta nyt olen 100 komitean. Ja tietysti järjestelyssä on jotain ongelmia. Kuka on 100 komitean puheenjohtaja? Eikö yhdellä miehellä olla 100 komiteassa liikaa hommia? Minä alan mies. Minä en ole kenenkään puheenjohtaja. En edes itseni. Minä puhun mitä puheenjohtaja suhun tuo. Tämä on sinulta voisi olla.
Mutta hengaa kasken tänne kaikki munat kaipelotaan. Me tulee joku päivä ja seuraavan kappaleen olemme omistaneet Keijo Korhoselle. Mä tuolla voi ruveta vetämään kulmusäätä. Viimeisin tiedote uutistoimistolta kertoo, että Neuvostoliitto on uhannut jäädä pois Los Angelesin olympialaisista, mikäli USA ei peruuta uhkaustaan sijoittaa Keijo Korhosia Keski-Eurooppaan. Mitä varten naama pitää värjätä tuolla? Niin. Huomiota rauhan puolesta. Niin, mutta hän on värjännyt neekeriksi itsensä. Ahaa, siellä on intiaania myös. I see. Missä tuu urkuri on tullut käteen? Haluatko, että kerron? Hän joutui kertausharjoituksiin. Ja siellä hän kieltäytyi tekemästä hänelle annettua tehtävää, joka ei käynyt hänen imagensa. Ja silloin majuri hakkasi hänet laajarikoksi. Ei vaan nyt minä valehtelin, se oli kersantti, joka hakkasi. Ei vaan minä valehtelin vieläkin. Se oli vain sotilasmestari, vaan armeijan hevonen. Ei se ollut edes armeijan hevonen. Nyt minä valehtelin. Hän teloi sen itse. Hän nimittäin joutui tuntemattoman sotilaaseen näyttelemään lehtoa ja hän ampui itsensä, mutta saatana osui kyynän olkapäähän. Solisluu meni. Nyt minä taas valehtelin. Hän juovuksissa putosi Helsingin kaupungin liikennelaitoksen bussin penkille. Minä taas valehtelin. Hän tosin putosi juovuksissa bussin penkiltä, mutta oli jo jäänyt yhtä pysäkkiä yli. Suutan suikkaa sulolleen. On isi jälleen tehnyt jonkun ekstra taalari, kun meitä löytyy pensseen ennaaseen. Tän on osa päivä natsi. Osa päivä natsi. Osa päivä kulta. Osa päivä kulta. Kun isi jälleen kotiin, johon lapset kokeessaan, isi herkki jaksot neuvoo lapsille. Jotka saksalaisilta on varhaat kalat pohkeessaan, mutta kaikkein parasta on ne kruunseen. Tää on osa päivä natsi. Osa päivä natsi. Osa päivä turisti. Osa päivä turisti. Osa meni tuoni, pane jotkun ooni, jotkun laskee lampaita, isi kulta hampaita. Osa päivä natsi. Osa päivä patsi, osa päivä aina, osa päivä aina. Kaiken mikä yksi laulaa lapset ottaa laukseen, on yksi lasten kuorojohtaja. Isi ei johtaa herran jonsa ristin taukseen, sitä luolua ja sitä Jumala. Ja se on osa päivä patsi, osa päivä patsi. Aivan kaukaseen! Osa päivä natsi! Osa päivä natsi! Osa päivä natsi!
meidän taas mennä myy. Thank you, thank you. Mitä? Pilve, hahaha. Meillä on paljon ajankohtaisempia laulujakin, poika. Kuka joka kylmä kanssa raiskaa, ja minun toimeen kaikkia nuhjaa.
korkeita joita vapaus kohdutsee. Kengät hankaa meidän jalkojamme. Yksi ainoa mahdollisuus.
Kiitos. Tässä kuvailtiin eräs ongelma ja annettiin siihen yksi ratkaisu. Seuraavassa kappaleessa annetaan siihen lopullinen ratkaisu. Seksikkyyden isolaisuus. Minä luulen, että se on pelkästään nimeni. Maha. Onko se seksikäs? Aha. Sä rakastat sitä? Okei, okei. Mutta sovitaan niin, että sä rakastat tätä maanantaina, tiistaina ja loppuviikkoa. Hyvä, kaistamme pääsimme sopimukseen vatsan rakastamisesta. Ei se mitään, Kaarina Suonikin rakastaa vatsaani. Hänen vatsansa en ole nähnyt, mutta en tiedä, rakastanko sitä, mutta ehkäpä hän näyttää sen Liinan juhlissa 6. joulukuuta. Sen tarkoittaa vain japsaa. Mitä? Hoidetaan mut sinne. Onks mä kipeä? Eihän minulla ole solisluu poikki. Mitä? Anssi hoidetaan. Anssi pitääkin hoitaa. Hänellä on nimittäin on solisluu poikki. Aims, mulla. Ei todellakaan minä ole koskaan syyllistynyt verensiirtoon. Enkä ole koskaan ottanut huumeita piikille. Enkä, se täytyy tunnustaa, olen myöskään harrastanut sellaisia juttuja. Heteroseksuaalisia juttuja. En minä ole harrastanut mitään seksuaalisia juttuja. Mitä? Voi hyvä luoja. Hän sanoi Herbstiltä tonnailei. Minä olen täysin samaa mieltä hänen kanssaan. Katu täyttyy askelista. Elämä on kuolemista. Panet ja sykkäteen olla. Anna vettä kuihtuneelle, nyt on elokuun ja minä olen viljaa. En ilosta ikään, en surusta ikään, jos ikään, itken muuten vaan. Mualla on ennen kuin huomakkaan. Entä rakastin paljon, sua rakastan. Olet mulle vähän aikainen. Ota minut sinun uniin, vaikka nousen toisiin uniin. Nyt on lokakuun ja minusta näkee sen.
Mutta rakastin paljon, sua rakastan joskus enemmän. Ole mulle vähän aikaa. Kiitos. Tänään on Kuopiossa pidetty SMP:n puoluekokousta. Minä juuri tässä yritin funtsia, miltä Suomi näyttäisi ilman SMP:tä. Poliittinen. Mitä? Patriotti. Eikö sä tiedä mitä patriotti on? Sehän on tunnettu polkupyörämerkki. Aivan totta. Haluatteko kuulla vitsin? Minulla on yksi aivan tuore vitsi. Helvetin hyvä vitsi. Oikein saatana vittumaisen hyvä vitsi. Okei. Kuten tiedätte, eräänä päivänä Jeesus kuoli. Mitä helppo? Hetkinen, tarkistin, onko minulla housut on. Eräänä päivänä Jeesus siis kuoli ja nousi taivaaseen. Tuolle. Yleisradion helikopteri seurasi häntä. Taivaassa hän käpsehti yksinään suruissaan monta päivää. Vastaantulijat kysyvät, mitäpä suret poika, kun en löydä isääni. En löydä isääni. Olen etsinyt isää kaikkialta, mutta isää ei löydy. Mutta eräänä päivänä kohtalo johdatti hänet vanhan miehen luo. Vanha mies nojasi puuhun ja mietiskeli asioita. Hän oli hyvin harmaa, aivan Veikko Samulin näköinen. Juusen näköinen. Ei, hänellä oli tukka. Jeesus tuli siihen. No mikä? Olen niin surullinen, vastasi vanhus. En löydä mistään poikaani. Et löydä mistään poikasi? Niin. Minä taas en löydä mistään isäni. Näinkö on, vanhus kysyi. Millainen isäsi oli? No, hän oli puuseppä. Puuseppä? Niinkö? Minäkin olin puuseppä. Mutta sitten minulta vietiin poika. Sinultako vietiin poika? Kuka hänet vei? Maailma vei pojan. Jätti minut murhemielin kyyneleiden. Maailma vei pojan. Veikö maailma sinulta pojan? Minun isäni oli puuseppä ja maailma vei minut. Aivanko totta? Oletko sinä siis? Isä! Pinokkio! Mitä? Minuutin hiljaisuus. Eräs kuulija on ehdottanut, että viettäisimme minuutin hiljaisuuden. Ai tuo on siis hiljaisuus. Okei, minuutin hiljaisuus. Hyvä luoja, tapasimme korkeammin sinistyneen ihmisen. Olet päässyt toiselle luokalle.
1, 2, 1, 2, 3. Okei, okay, kuuntele tätä. Mä sanon ensin yhden helvetin korkin. Minä sanon ensin numeraalin. 15. Yli 10! Hansikon on kova. Eihän mies, jolta luut katkeilevat, voi olla kova. Tosin se oli vain solisluu. Mikä näistä on ihmisen elimistön osa? Soli end, soli loppu, solisluut. Thank you.
kaikkein vaikeinta, niin et sä kuipitet sä kaiken aika syvin. Jos et halua täysillä päästellä, voit kenties elämänsä säästellä, yeah, yeah. To play in English as well. Welcome, welcome everybody. I hope you like it here in Helsinki. Tonight you will be robbed, you will be mocked, and you never get in to the restaurant that you want. And if you do, the only thing they do is take your money. And the second thing they might do is take your money the next evening. Niin tämä soloa soittanut, the one who played solo oli nimeltään was Matti Pellonpää, Matthew Pellon. Thank you.
kukkaasi muoleen. Vaikka huomenna saaste jo laskeutuu, vaikka huomenna aurinko kuolee. Hyvin mielin voi mieleen laskeutuuttaa, kun maailma hautaansa ilmoittaa. Sillä tavalla, että kaikkia kappaleita ei missään tapauksessa voi soittaa. Koska maailmassa ei rauha säily niin kauan, että ehtisin soittaa kaikki kappaleet. Mitä? Minä sä presidentti. Nythän on niin, että Suomen kansantalous ei millään kestä sellaista tilannetta, että kaksi entistä presidenttiä on yhtä aikaa eläkkeellä, niin että minä odotan vielä muutaman vuoden. Kuinka monta vai? No, ihan tarpeeksi. 84. Aha. Mä oon nähnyt semmosia kuvia, missä mä oon jo kuollut. Aivan tosi. Ihan totta. Mä oon nähnyt jopa semmosia kuvia, että keikka on mennyt hyvin. Voi vettä, että hirvittävi vallo. Muun muassa Helsingin Sanomissa on tiedotettu kaikennäköisiä ihmeellisiä juttuja, että me mukaan lopettaisimme keikalla. Sehän on paskan vitun valhe. Tämä orkesteri Tämä orkesteri lopettaa tällaisen iän ikuisen jatkuvan typerän rampaamisen ympäri Suomea 19. marraskuuta, mutta eihän se tarkoita keikkailun lopettamista. Minä tahtoisinkin vakavasti huomauttaa Helsingin Sanomien toimittajaa Murkku Fagerlundia, että lakkaa vittuilemasta saatana. Perkele, tai minä vittuilen takaisin. En enää tilaa Helsingin Sanomia, jos hän kirjoittelee sillä tavoin. Sitä paitsi on hyvä ja kirjoittaa, että Katsak Buku ei olekaan niin hyvä bändi. Saatana, kohtaan tässä on kaikki hyviä bändejä, mihin sitten joudutaan? Te ette enää tiedä, ketä tulla katsomaan, jos kaikki ovat hyviä bändejä. Kohta joudutte katsomaan itseänne. Voi hyvä luoja, mitä? Mä? Haha. Thank you.
lentokoneellansa älykällä siirryn maaliin sinisiin. On hyvä olla täällä. Ohjausta tarvitsevat melkein kaikki. Papereista vai? Papereista mä aina olen lukenut. Ihan totta, ei nykyään enää käytetä kivitauluja. Tässä seuraavaksi esitämme teille kaksi ammatinvalinnan ohjauksellista kappaletta, joista toisen olette kuulleet lukuisia kertoja, se kertoo pankkivirkailijan ammatista. Tämä ensimmäinen näistä kertoo vanhan kuppilassa istuvan ammatista. Hyvin moni teistä tietää, mikä on vanhan kuppila. Sehän on ikään kuin vahakabinetti, jossa ihmiset istuvat käsi koukistuneena vahamaisen näköisenä päivästä toiseen. Mekin. Tämän kappaleen nimi on Vanhan vahakabinetti ja muun muassa Sadankomiteassa ilmeisesti joskus hyvin taajankin pyörinyt Erkki Tuomioja on ollut joskus valtaamassa sitä. Terveisiä vaan hänelle. Tässä on kuvaus Vanhan vahakabinetista. Sävel on Toivo Kärjen. Se. Albertti seistuu tuoppiapummo, tuoppiapummo yhdennänsä markoidun paljaatun, no vanha paha kabinetti. Kappoki on siellä rikki on rakko teho-osastolle lähtee, on pakko vanha paha kabinetti. Pyörät ne lauloivat, pipa pipa, on Lapin kultaa ja on Karjalaa. Kuka se on siinä Seppälän sielus? Seppälän sielu koripallon tossun talavella, minun vanha paha kabinetti. No onko siellä tämä Sorsakosken Topi? Sorsakosken Topi, aina se on siellä mittaa, ei oppi vanha paha kabinetti. Pelun päällä siellä on tärkeä rooli,
oli sivuosassa kolon alko, oli vanha paha kabinetti. Pyörät ne lauloivat, pipa, pipa, on Lapin kulta ja on Karjala. Omensuussa se saa mikä sekä aki, mikä sekä aki, voitti kerrota toi arvotollakin vanha paha kabinetti. Onko nähnyt kuka Mellerin Arto? Mellerin Arto olutta selitti Hassista varkaa vanha paha kabinetti. Siellä nukkuu myöskin Anssi ja Ilan. Anssi ja Ilan seurauksena sivun myrkytys tilan vanha paha kabinetti. Pyörät ne lauloivat piipa piipa. On Lapin kulta ja on Karjala. En näe jos siellä tuomioja merkki. Tuomioja merkki hänelle kyllä on valomerkki. Vanha paha kabinetti. No niin, se oli siis kaupunginjohtajan Anderista kertova kappale. Seuraava levy kertoo, kun se on pankkivirkailijan hommasta. Suomen tunnetun pankkivirkailijan, kuten tiedätte, on Ahti Karjalainen, joka aloitti vekseliosastolta, siirtyi sitten luototukseen, sen jälkeen käyttötileihin, sen jälkeen karttuviin talletustileihin, lopulta Suomen Pankkiin. Mutta kuten kaikissa ammatissa myöskin pankkivirkailijan ammatissa piilevät omat vaaransa. Se oli yksi päivä tässä keväällä. Väyrysen Pate pani haiseen. Se meni Suomen Pankkiin ja törmäsi Ahti Karjalaiseen. No mikä on mies miehiään, kun se yhtenään vain makaa? On siinäkin johtaja, muuta ei tee kuin perseellään istuu ja nollaa. Se aina juo viinaa, viinaa, viinaa. Sano kun kuule, että Paavo, sulla on ruvennut pätkiä. Ennen kuin Koivisto ilmoittaa, niin minähän en lähe lätkiä. Kato, minä oon pomo ja minä teen kiljun, panen käymään sen setelin pinoon. Ensi viikolla minä sitten ryppään sen. Thank you.
sama. Väyrynen vainasi karjalaista nurkkaan Suomen Pankin vesiin. Ahti ei muuta voinut tehdä, kun ilmoittaa en enää kuulu teidän puolueeseen. Muistakaa siis, hyvät ihmiset, töihin Suomen Pankin minkä. Mutta älkää ottako viinateikka, kaikista antaa kenkää, jos ottaa viina, viina, viina. Jos ei ota, jos ei ota, jos ottaa, jos ottaa, kun ottaa, kun ottaa. Minä olen Herra sinun Jumalasi, jota pidän muuten huoliaa, taipamata lähtyyn. Kunnioita isäsi ja äitiäsi, taipamata lähtyyn. Olemme saaneet selville uuden roomalaiskatolisen kaavan. Sen on tällainen kota. Hyi, olkoon teidän kanssanne. Minua sinun henkesi kanssa, jos ottaa, jos ottaa, la, la. Hei, kerrotaan vitsi taas. Eräänä päivänä Neuvostoliitossa kuuluisa akrobaatti Vasili, tai teillä nimeltään Vasili Sergeevich, antoi lausunnon, että hän kiipeää paljain käsin ja paljain jaloin Kremlin muuria pitkin Kremlin torniin. Taas levitti tiedon. Siitä sai tietää 200 miljoonaa ihmistä ja muutama ulkomaalainen lisäksi. Sanottuna päivänä punainen tori oli väkeä täynnä. Vasili Sergeevich tulee paikalle. Ihmismuuri lakoaa hänen edessään. Hän astelee voittajan astelin. Hän on kansallissankari, työn sankari, Vasili Sergeevich, kansantaiteilija, akrobaatti, eikä niin kuin venepakolainen Afrikasta, eli afrobaatti. Hän on akrobaatti. Hän astuu Kremlin muurin juureen. Yleisö seisoo hievahtamatta mikrofonien edessä. Yleisö elää joka solullaan mukana. Joka solullaan. Vasili Sergeevich iskee kätensä Kremlin muurin. Saan korostaa paljaa kätensä. Ja kansa kohahtaa. Ha! Ja toisen käden. Ha! Jalan. Ha! Toisen jalan. Ha! Hän kiipeää Kremlin muuria pitkin, yleisö myötäilee. Kunnes hän on aivan metrin päässä Kremlin tornista, Kremlin tornin huipusta, siellä on tähti. Mutta auringonpaiste on kuumentanut tähden. Ja kun Vasili Sergeevich iskee kännynsä tähteen, hän polttaa kätensä ja hänen otteensa lipsuu, mutta yleisö seuraa. Hän putoaa. Linkaka, linkaka, linkamaja. Linkaka, linkaka, linkamaja. Linkaka, linkaka, linkamaja. Linkaka, linkaka, linkamaja.
Lapuan liike uudistuu eduksesi. Kaikesta siitä kannustuksesta. Hyvä lahko meille osoittaneet. Toivon, että tulevaisuudella on vihreä. Hyvä jatko. Oi, mamme, suo, yksin.